Tervetuloa tänne meidän Poropanuman rantaan. Mukavaa, että olette tänne tuota kutsua noudattaneet. Meillä tuo Allu esitti, että pidetään täällä tämä yhteinen kinkeri, jossa näette alueiden lähinnä tämän järven ja tähän liittyvän vesistön osalta käytäisiin miittinkiä. Ajatuksena, että se olisi voitu pitää tuossa järven laajalla hiekkarannallakin, mutta silloin ei tietty, että ollaanko me luojan kanssa niin hyvissä väleissä, että sattaako silloin vettä vai eikö sitä, ja silloin tuota ajatettiin, jos ollaan luojan kanssa hyvissä väleissä, niin silloin me saa vettä, mutta jos on se sielun vihollinen niskan päälle, niin silloin päästään katoalle joka paikassa tänne, mutta toivotaan, että me täällä viihdymme ja voimme yhdessä tuota pohtia tämän meidän ympäristön tilaa. Tässä on tuota hyvin monia sellaisia järven asukkaita, jotka eivät ilmeisesti ihan ole kaikkea tiedä, mitä tässä yhdessä jo tähän mennessä on tehty, niin on varmasti paikallaan, että siltä osin mitä itse muistan ja nämä veteraanit voi sitä täydentää, niin voin kertoa, mitä tässä tämän järven tilan osalta on tehty ja mitä on tapahtunut sellaista, minkä takia siinä on jonkun verran tuota toivomista, millä tavalla tämä homma hoidettaisiin. Sen verran tämä Panumahan on ja Panuman järvi niin on hyvin vanhaa asuttua seutua. Minulla on kartta vuodelta 1648, jolloin tuossa järvenlaajalla on talo ollut. Eskin Oinas siinä on asuskellut ja sillä on muutama tynnyriala ollut viljeltyvä viljaa. Kalastusta ja metästystä siinä on ollut, mutta se mikä siinä on silmiinpistävä, niin siinä lukee siinä veroherran tekemässä kartassa, että sillä on ollut 100 salkoa humalaa, eli se on osannut kasvattaa tuota, silloin jo humalaa, mihin lie sitä tarvinnut. Eli tämä niin kuin on vanhaa asuttua seutua ja tämä järvi, mikä meillä tässä, mistä tämä joki lähti, niin sehän on aika iso järvi sillä tavalla, se on Pudasjärven neljänneksi suurin järvi, ja jos tästä pienemmän kaupungin keskustasta Oulusta pyöräytetään 50 kilometrin ympyrää, niin se on iso järvi siinä alueella. Eli aika iso vesistö meillä tässä yhdessä on hoidettavana. Ja tietää, että se on että tänne on aikoinaan ihmiset asettuneet asumaan, niin varmaan tuo järvi on siinä ollut melko merkittävä tekijä. Ja sanotaan, että siinä on, että tämän järven ekosysteemistä kunnossa niin on tapahtunut monta semmoista asiaa, mitkä ovat valitettavasti vieneet sen kuntoa vähän huonompaan suuntaan. Ja yksi ehkä semmoinen merkittävin asia, minkä takia se on pikkusen mennyt mutaiseksi ja muuksi, niin oli se, että silloin 70-luvulla, kun metsäojitusta tehtiin, niin silloin ei ymmärretty näitä vesiensuojelullisia toimia, ja tähän järveen laskeepi 4 ojaa, ja silloin nämä ojat ruopattiin. Ja ne ruopattiin järveen asti, niin se toi aika paljon tänne humusta ja mutaa. Ja sitten tämä joki, mikä tästä lähtee tuonne oja muualla, se on joka paikassa joki tämä kone vesi, niin sitten sen osalta kävi sillä tavalla, että samassa yhteydessä myös tätä ruopattiin ja oli tipalla, että se kuivaa sekin järviä ja sitten, että niin kuivaa tämä jokikin, siihen me saimme sen aikaista vesipiiriltä sitten vähän apua, kun tuolta tuo oikokanava kaivettiin, niin saimme sen tukko ja nyt tuo vesi kiertää normaalin ojan kautta ja se sillä tavalla on jonkun verran luonnontilaisuus, mutta siinäkin jos on tämän järven kunnostamista suunnitellaan, niin kannattaa meidän ajatella koko vesistöä hyvin pienillä pohjapadoilla, niin pystyttäisiin tämä joki saamaan sillä, että se olisi soutukuntoinen tuonne Iokkiin asti ympäri vuoden, ei tietenkään talavella, vaan tulaveen aikana. Ja tämä semmoisena melontareittinä on kyllä hyvä. Järvestä lähtee 23 tai 4 kilometriä matkaa Iokkiin, niin täältä Panumalta kun lähtee, niin ainuttakaan asuttuvaa taloa ei ole sen erämaan välillä. Ja se, jos ette ole koskaan sitä kulkenut, niin kannattaa isolla vielä käydä laskemassa. Ja se mikä meillä tämän illan ajatuksena olisi, että me voisimme yhdessä tästä hommasta pohtia, miten voitaisiin vähän järven tilaa parantaa. Mehän olemme omilla voimilla tehty aika paljon
tässähän on semmoinen kuin Panumajärvi ry, joka on tätä touhua hoitanut. Ja tässä jos arvottiin, että kauanko oli aikaa, kun tehtiin yhdessä se kortteenniittokone. Jotkut sanoo, että 20 vuotta ja toiset sanoo, että 10 vuotta, mutta sanoo, että 15 vuotta sitten se tehtiin. Ja sen jälkeen on sitten niitelty tätä järvestä noita kortteita ja sen jälki kyllä näkyy sillä tavalla, että esimerkiksi tämä Panumanlahti, joka oli niin tukossa, että siitä ei päässyt juuri venneelläkään, niin se nyt on ihan tiedettävässä kunnossa ja samaten täältä eri puolta järviä, että siellä on huvilalla tai paikallisella asukkaana, niin ovat tätä kortteenittokonetta käyttäneet ja se on kyllä tuota hyvästi tuota pelannut, josta kannattaa meidän jatkaakin. Sittenhän olemme nuotanneet kalaa tästä pois. Siitäkin on meillä vähän intoa, että onko se 15 vai 17 vuotta sitten, kun saatiin tuota aika isoja lastia.